Matin etätyöpäivä. Oletko koskaan puhunut tärkeässä videopalaverissa pitkään ja huomannut vasta sitten, että mikrofonisi on ollut koko ajan mykistettynä? Tervetuloa takaisin Simple Finnish Stories-kanavalle. Edellisessä videossa Matti murosi nilkkansa sienimetsässä. Tänään hän yrittää tehdä etätöitä kotisohvaltaan kipsi jalassa. Mutta kuten Matin tuntien voi arvata, teknologia ei ole hänen puolellaan. Tässä B1-B2-tason videossa opit elintärkeää suomen kielen sanastoa etätyöstä, tietokoneongelmista ja IT-tuelle soittamisesta. Ota mukava asento, laita tekstitykset päälle ja katsotaan, miten Matin etätyöpäivä sujuu. Aloitetaan. Näytös 1. Aamun valmistelut ja IT-tuki. Oli kulunut viikko Matin epäonnisesta sieniretkestä. Matin oikea jalka oli kipsattu ja lepäsi olohuoneen sohvatyynyjen päällä. Lääkärin määräämän sairausloman piti kestää peräti 6 viikkoa, mutta Matti oli jo muutaman päivän jälkeen alkanut pitkästyä. Hän oli sopinut pomonsa Kirsin kanssa, että hän voisi kokeilla etätyön tekemistä kotisohvalta käsin. Matti aloitti ensimmäisen etätyöpäivänsä. Hän asetteli tavarat huolellisesti sohvapöydälle. Kahvikuppi oli käden ulottuvilla. Jalka oli tukevasti kohoasennossa ja työläppäri lepäsi hänen sylissään. Matti hymyili tyytyväisenä, sillä etätyö vaikutti ajatuksena oikein mukavalta ja rennolta. Hän avasi tietokoneen kannen ja odotti, että käyttöjärjestelmä käynnistyisi. Mutta kun Matti yritti avata työsähköpostinsa, ruudulle ilmestyi harmaa virheilmoitus. Ei verkkoyhteyttä. Matti katsoi tietokoneen ruutua hämmentyneenä. Hänen oma älypuhelimensa oli kyllä yhdistetty kodin langattomaan verkkoon täysin normaalisti. Matti päätti kokeilla yrityksen VPN-yhteyden avaamista, mutta ohjelma pyysi yllättäen uutta salasanaa. Kun Matti syötti vanhan salasanansa, ruudulle pamahti punainen teksti. Käyttäjätunnus tai salasana on virheellinen. Matti huokaisi syvään, turhautuneena. Hänen huonolla tuurillaan työkoneen salasana oli tietenkin vanhentunut juuri sairausloman aikana. Matin oli pakko kaivaa puhelin esiin ja soittaa yrityksen IT-tukeen, jotta hän pääsisi aloittamaan työt kotona. Yrityksen IT-tuki Jere puhelimessa. Miten voin auttaa? Moi Jere. Täällä on Matti Meikäläinen logistiikkaosastolta. Huomenta. Mä yritän tehdä etätöitä kotoa käsin, mutta mun VPN-yhteyteni ei suostu yhdistämään. Lisäksi kone väittää, että mun salasana on väärä. Selvä juttu, katsotaanpa. Onko koneesi varmasti yhdistetty kodin langattomaan verkkoon? Kyllä on. Tai ainakin mä luulen niin. Wifi-kuvake näkyy tuolla
ruudun oikeassa alakulmassa ja siinä on täydet palkit. Kokeillaan ihan ensimmäiseksi sitä klassista kikkaa, joka ratkaisee suurimman osan ongelmista. Oletko jo kokeillut käynnistää tietokoneen uudelleen? En vielä. Mä vaan avasin koneen kannen lepotilasta. Käynnistä kone aivan kokonaan uudelleen. Joskus päivitykset jäävät jumiin taustalle ja estävät verkkoyhteyden. Jos se ei auta, minun täytyy nollata sinun salasanasi täältä meidän järjestelmästämme. Voitko kertoa minulle samalla sinun työntekijänumerosi? Kyllä, se on 4, 5, 8, 9. Mä käynnistän tämän läppärin nyt uudelleen. Kului muutama tuskastuttava minuutti, kun läppäri raksutti ja käynnistyi hitaasti uudelleen. Lopulta Windowsin kirjautumisruutu ilmestyi näytölle. Matti kirjoitti huolellisesti uuden, väliaikaisen salasanan, jonka Jere antoi hänelle puhelimessa. Pian VPN-kuvake muuttui vihreäksi ja läppäri yhdisti verkkoon. No niin, nyt se hyväksyi salasanan. Pääsen vihdoin lukemaan sähköpostini. Hienoa kuulla. Muista vaihtaa tuo väliaikainen salasana johonkin riittävän monimutkaiseen salasanaan heti, kun pääset sisään järjestelmään. Sitten ei muuta kuin mukavaa työpäivää sinne. Kiitos nopeasta avusta, Jere. Moikka! Näytös 2. Videopalaverin kaos. Matti huokaisi helpotuksesta, kun sähköposti vihdoin aukesi. Mutta hänen hymynsä hyytyi nopeasti. Ensimmäinen viesti oli kalenterikutsu, joka vilkkui punaisena. Osaston viikoittainen videopalaveri oli alkanut jo 10 minuuttia sitten. Matti klikkasi hätäisesti liity kokoukseen linkkiä ja yritti kammata hiuksensa nopeasti. Videopalavereissa on tärkeää ymmärtää sana mykistetty. Mykistetty tarkoittaa sitä, että mikrofoni on kiinni, eli laite on äänetön. Kukaan muu ei kuule, mitä sinä sanot. Englanniksi se on mute tai on mute. Suomen puhekielessä sanotaan usein vain mutella. Joten ensi viikolla meidän täytyy keskittyä enemmän tähän markkinointikampanjaan. Hei, huomaan, että Matti on juuri liittynyt linjoille. Matti, oletko siellä? Miten sairausloma sujuu? Hei Kirsi ja kaikki muut. Joo, täällä ollaan. Jalka on vähän kipeä ja kipsi painaa, mutta on kiva nähdä teitä kaikkia pitkästä aikaa. Matti, me emme kuule sinua. Sinun mikrofonisi on mykistetty. Olet mutella. Matti hätääntyi ja alkoi klikkailla hiireillä ympäri ruutua etsien mikrofonin kuvaketta. Hänen kätensä tärisivät stressistä. Lopulta hän löysi oikean painikkeen. Anteeksi, nyt kuuluu varmaan. Minulla oli aamulla pieniä teknisiä ongelmia IT-tuen kanssa, joten olen vähän myöhässä. Ei se mitään, Matti.
Ääni kuuluu nyt oikein hyvin. Voisitko jakaa ruutusi eli näyttää meille kaikille sen myyntiraportin, josta puhuimme ennen sairauslomaasi? Totta kai, hetkinen vain. Minä jaan tämän minun näyttöni tästä. Matti painoi jaa ruutupainiketta, mutta hän valitsi vahingossa väärän selainikkunan. Myyntiraportin sijaan koko myyntiosasto näki Matin salaisen Google-haun. Miten tunnistaa myrkyllinen kärpäsieni ja valtavan punaisen sienen kuvan. Matti, tämä on erittäin mielenkiintoinen sieni, mutta se ei ehkä ole meidän viime kuukauden myyntiraporttimme. Voi ei, anteeksi, jaoin väärän ikkunan. Minä yritän jakaa oikean ikkunan. Matti yritti epätoivoisesti sulkea väärän selainikkunan, mutta samalla hetkellä hänen nettiyhteytensä alkoi pätkiä. Pätkiä tarkoittaa sitä, että yhteys on huono. Yhteys katkeilee, ääni ja kuva pätkivät. Pätkivän netin takia Matin ääni alkoi kuulostaa aivan robotilta. Minä yritän löytää sen, kuuluuko minun ääneni. Nyt pätkii todella pahasti, Matti. Me emme saa mitään selvää. Kuva on täysin jäätynyt. Tilanne muuttui täydelliseksi kaaokseksi. Matti nojasi eteenpäin, yrittäen ylettyä reitittimen johtoon. Samalla hänen sylissään ollut kahvikuppi alkoi liukua. Matti yritti napata kupin kiinni, mutta hänen kipsattu jalkansa osui sohvapöytään. Pöytään nojanneet kyynärsauvat kaatuivat lattialle valtavalla kolinalla. Kahvi roiskui Matin paidalle. Matti, mitä siellä oikein tapahtuu? Kuulosti siltä, että koko talo kaatui. Oletko sinä kunnossa? Kaikki hyvin. Kahvi vain kaatui lattialle ja kyynärsauvat putosivat ja netti pätki. Tämä etätyö on vähän haastavampaa kuin muistin. Tiedätkö mitä, Matti? Laita mikrofoni nyt suosiolla takaisin muteelle ja kuuntele vain. Me käymme sinun raporttisi läpi myöhemmin. Matti sulki mikrofonin, nojasi taaksepäin ja peitti kasvot kämmenillään. Hänen sydämensä hakkasi villisti. Häntä nolotti. Sairausloma ei ollut koskaan tuntunut näin stressaavalta. Näytös 3. Tiinan yllätyspuhelu ja pomon tuomio. Videopalaveri päättyi vihdoin ja Matti sulki läppärin kannen. Hän pyöritteli päätään ja katseli ympärilleen olohuoneessa. Kahvia oli roiskunut paidalle ja matolle ja kyynärsauvat makasivat ristissä pöydän alla. Yhtäkkiä hänen älypuhelimensa soi. Näytöllä luki Tiinan nimi ja kyseessä oli videopuhelu. Matti vastasi puheluun. Hei Tiina. Hei Matti, halusin vain soittaa ja kysyä, miten, herranjestas Matti, mitä sinulle on oikein tapahtunut? Sinun paitasi on aivan ruskea ja näytät siltä kuin olisit juossut maratonin. Tämä on vain kahvia. Minä yritin tehdä etätöitä, mutta netti pätki
mikrofoni oli mutella ja lopuksi kaikki tavarat kaatuivat lattialle. Tämä etätyö on paljon raskaampaa kuin oikea työ toimistolla. Minä olen aivan hiessä. Voi Matti, sinä olet kyllä uskomaton. Eikö sairausloma ole tarkoitettu lepäämiseen, eikä tietokoneen kanssa taistelemiseen? Sairausloman tärkein tavoite on palautua. Palautua tarkoittaa sitä, että keho ja mieli lepäävät, jotta ihminen paranee sairaudesta tai vammasta. Jos ihminen stressaa liikaa tai tekee töitä sairaana, palautuminen on paljon hitaampaa. Sinun täytyy nyt oikeasti vain maata sohvalla, katsoa televisiota ja palautua. Minä tulen illalla käymään ja autan sinua putsaamaan tuon kahvin matolta. Laita se työkone nyt pois. Kiitos Tiina. Nähdään illalla. Matti laski puhelimen pöydälle ja yritti rentoutua. Mutta ennen kuin hän edes ehti sulkea silmiään, puhelin soi uudelleen. Tällä kertaa soittaja oli hänen pomonsa, Kirsi. Matin vatsaa väänsi jännityksestä, mutta hän vastasi puheluun. Matti puhelimessa. Anteeksi vielä se äskeinen kaos palaverissa, Kirsi. Minä kyllä luin sen myyntiraportin. Matti, kuuntele minua nyt tarkasti. Tämä meidän etätyökokeilumme on virallisesti peruuttu. Kun lääkäri kirjoittaa sinulle 6 viikkoa sairauslomaa murtuman takia, se tarkoittaa täydellistä lepoa. Sinun ainoa työsi on nyt levätä ja antaa nilkan luutua rauhassa. Olet aivan oikeassa, Kirsi. Minä vain luulin, että minulle tulisi todella tylsää, jos makaisin vaan sohvalla. Mutta tämä aamu oli kyllä täysi katastrofi. Töitä ehtii tehdä myöhemminkin. Laita se työläppäri nyt kiinni ja kaappiin. En halua nähdä sinua verkossa tai sähköpostissa ennen kuin kipsi on poissa ja sairausloma on päättynyt. Ymmärretty? Ymmärretty, pomo. Kiitos paljon. Minä keskityn nyt vain palautumiseen. Hienoa. Pikaista paranemista, Matti. Hei hei. Matti sulki puhelimen. Hän nosti työläppärin sylistään ja työnsi sen mahdollisimman kauas sohvan nurkkaan. Hän asetteli kipsatun jalkansa mukavammin tyynyjen päälle ja otti television kaukosäätimen käteensä. Etätyöpäivä oli ohi ennen kuin se ehti kunnolla alkaakaan. Matti tajusi, että sairausloma ei ollutkaan niin huono asia, kunhan vain muisti pysyä kaukana työasioista. Miten sinun etätyöpäiväsi yleensä sujuvat? Oletko koskaan ollut vahingossa mutella tärkeässä palaverissa? Kerro se minulle kommenteissa. Nähdään taas seuraavassa videossa.